Kylmä saatana, hän on täällä ulkona. Perkele mahdoton, mutta eipä siinä mitään tässä mittalakaa. Joo, mutta minäpä hoksasin yhden jutun, katoin niin kuin vielä millekään kuule tässä nyt. Mullahan pitäisi olla poika täällä kaapi. Ai, helvetti. Täältä se löytyi ja täällä tämähän pitää aukassa kuule välittömästi. Täällähän on poika. Ai, helvetti. Minun pitää ensinnä sinnittelen niin kauan miten tuohon kattihlan tulee ja sitten jotain tästä kun pitkä ryypy. Joo, mutta mullahan oli semmonen juttukin, kun minä aikoina riiasin yhtä tyttöä, on tästä aikaa. Lähin sitä hakemaan saatille siltä kotoa, niin se... No isäntä ei ollut kotona, se oli lähtenyt käymään lekurilla, sillä oli mennyt korvat niin pahasti tukkoon. Mikäs täällä saunaraastolla on tilanne, että alkaa saunomaan ja kaljottele. Niin korvat oli mennyt tukkoon niin pahasti, niin se meni lekurille ja lekurihan ei ollut saanut niitä auki siltä. Ei saatana millään. No sehän tuli kuule kotiin se tytön isä ja me olimme lähdössä siinä elokuviin justiin, kun tuossa tuuma etteisessä tulimme kävelimään vastakkain, niin se kertoi sille tytölle, että kun eihän se saanut auki. Ei se saanut auki. Niin minä sanon, että no mullahan se olisi siihen konsti kuule yksi niksi. Että no millä siihen mukaan saat auki se auki korvat, että se on aika, kun vain alkaa kuulla, niin se on samaa mikä se on. Niin joo, niin minä työnsin sinne etusormet nokkareikkiin ja sanon, että puhalappa. Joo, no se puhalsi, niin no hän poksahti korvat auki perkele, niin sehän oli hyvillään tietenkin, niin se tuli se emäntäkin siihen, se talon emäntä ja se kuuli se homma, niin se sanoi, että mikähän se tuostakin pojasta tulee vielä, kun hän opiskeli silloin vielä jotakin. Niin. Joo, niin isäntä vain tuumasi, että perkele, että jos hän saa veikata, niin ainakin sormien hajun perusteella, niin siitä tulee vähy poika, perkele.